Minä ja mun veljeni oltiin alaikäisiä vielä, ei oltu 16. Ja Aloha-nimisessä elokuvateatterissa meni Kungadin, jota me ei päästy portsariin, sanoi, että ei ikä riitä. Ja siinä lähellä oli Maksimi, me mentiin sinne ja katsottiin, että joku helvetin ruotsalainen elokuva. Silloin ei voinut ajatellakaan, että olisi mennyt johonkin sallittuun, vaan ne piti olla kielletty. Ja mentiin ja se oli Ingmar Bergmanin Kasvot, joka teki niin suuren vaikutuksen meihin molempiin. Ja silloin mä oikeastaan aloin elokuvaa oivaltavaa. Seuraavalla viikolla koitettiin taas Kungadiniin ja sama portsari sanoi, että hän sanoi teille pojat, että ikä ei riitä. Niin me lähdettiin Maksimiin ja siellä meni joku helvetin japanilainen Kurosawa nimisen ohjaaja elokuva ja se kolahti yhtä voimakkaasti. Että tuli kaksi hyvää leffaa nähtyä. Kungadini en ole vieläkään kunnolla nähnyt. Mikä on sinun elämäsi kaikkein vaikuttavia elokuvaa? Jaa kokemuksesi ja käy katsomassa, mitä kaikkia etuja saat Veikkauksen kanta-asiakkaana.